Onko politiikka vain sitä, että äänestetään jotain pelleä ja sitten toivotaan parasta? Mä tarkoitan, että jos mietitään asiaa tavallisen kansalaisen näkökulmasta. Ensin puhutaan hetki siitä, että mitä politiikka on. Mä yritän antaa paljon konkreettisia esimerkkejä myös. Politiikassa yritetään ratkoa valtion ongelmia. Niitä on tavallaan vähän pakko yrittää ratkoa. Jos maassa on liikaa ongelmia, niin se voi olla vaarallista jopa diktaattorille ja tietenkin myös tavallisille kansalaisille. Jos maassa on liikaa ongelmia, niin joku vieras valta voi valloittaa sen helpommin. Yksi tärkeä kysymys politiikassa on se, että mitä tehdään valtion resursseilla. Melkein kaikki maailman valtiot keräävät veroja. Mihin ne rahat käytetään? Joidenkin valtioiden diktaattorit päättää käyttää verotuloja siihen, että diktaattorille rakennetaan valtava palatsi, jossa on satoja huoneita. Joissain maissa valtion johto ajattelee, että meidän maan prioriteetti on yrittää tarjota laadukas koulutus ja terveydenhuolto kaikille maan lapsille. Ilman tuota koulutusta tulevat kansalaiset on haavoittuvaisia erilaisille valeuutisille. Hyvä koulutus lisää usein työpaikkoja, kun ihmiset osaa muutakin kuin läpsiä toisiaan kaloilla. Joissain maissa ei ole perintöveroa. Joissain maissa valtion johto ajattelee, että hei kaveri, sä et ole luultavasti tehnyt mitään tai ainakaan paljoa sun vanhempien rikkauksien eteen. Me otetaan siitä siivu. Kiitos. Osa perintörahoista voidaan käyttää koulujen ja sairaaloiden rakentamiseen. Mä luulen, että valtiot ajattelevat, että jos sä saat suuren perinnön, niin sun ei tarvitse tehdä töitä ja sä mahdollisesti pelaat vain kotona videopelejä seuraavat 10 vuotta. Joissain maissa ihmiset ajattelevat, että me rikkaat ihmiset olemme parempia ihmisiä kuin köyhät. Jumala rakastaa meitä enemmän kuin köyhiä. Siksi me emme todellakaan maksa perintöveroja. Valtio yrittää varmaan yleensä pysyä vakaana, koska, kuten mä sanoin, muuten valtion johtokin on vaarassa. Siksi myös diktaattori joutuu miettimään tarkasti, että kuinka paljon rahaa ja muita resursseja hän haluaa antaa muun muassa poliisille ja armeijalle. Jos heille ei anna tarpeeksi rahaa, niin he voivat kaapata vallan. Poliisia ja armeijaa pitää valvoa, koska jotkut heistä voivat esimerkiksi varastaa valtion rahoja, tai he voivat olla vieraan valtion agentteja. Valtion salaisuuksien myyminenkin on yksi tapa tienata rahaa. Oletko sinä poliitikko? Ai et. Oletko sä varma? Ei unohdeta sitä, että demokratiassa vaalit on aina suht lähellä. Ja poliitikot haluaa yleensä tulla valituiksi uudestaan. Täällä Suomessa kansanedustajat saa ainakin aika hyvää palkkaa, 6 400 € kuukaudessa. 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 6 400 € ku
Monet heistä haluaa jatkaa töitä ainakin osittain tämän takia. Jotta heidät valitaan uudestaan, niin heidän pitää ymmärtää, miten ihmiset ajattelevat. Miten ihmiset ajattelevat? Mistä ne ajatukset tulevat? Mä uskon, että se on monesti aikamoinen verkosto. Se muodostuu muun muassa jutuista, mitä me ollaan luettu somessa, ja haastatteluvideoista. Monilla ihmisillä ajatukset on peräisin kirjoista tietenkin, ja ajatukset tulee monesti keskusteluista muiden ihmisten, muun muassa ystävien ja perheen kanssa. Tämä on mun mielestä tärkeää muistaa. Jos sä haluat, että ihmiset kuuntelee sun mielipiteitä, pitää usein kuunnella ensin rauhassa keskustelukumppanin mielipiteitä. Jos ihmisellä on tunne, että toi henkilö ymmärtää mua, niin on todennäköisempää, että hän kuuntelee sun mielipiteitä. On myös hyvin tärkeää, että ei tuomitse toisten mielipiteitä. Mä tiedän, että tämä on välillä aika vaikeaa olla tuomitsematta muita. Mutta jos tuomitsee toista ihmistä ja hänen mielipiteitä, niin hänelle ei tule sellainen olo, että toi henkilö ymmärtää mua. Ja sitten hän käytännössä sulkee korvansa tai kävelee pois. Kuten mä sanoin, poliitikkojen on tärkeää ymmärtää ihmisten mielipiteitä, varsinkin demokratiassa. Siksi mä sanoisin, että keskustelut on myös politiikkaa. Myös se, mitä me ostetaan, on politiikkaa. Yksi ostos ei ole usein kovin iso asia, mutta jos ostaa monta kertaa jotain, niin se voi tarkoittaa sitä, että joku kauppa tai ravintola ei mene konkurssiin ja ihmiset eivät menetä työpaikkojaan. Mun mielestä politiikkaa on myös se, että missä päättää asua. Jotkut haluaa kasvattaa lapsensa paikassa, jossa asuu pelkästään valkoisia. Mä itse toivon, että mun tytär kasvaa alueella, jossa on myös maahanmuuttajataustaisia lapsia. Tällä tavalla mun tytär luultavasti helpottaa muiden lasten suomen oppimista päiväkodissa, ainakin vähän. Niinpä näillä lapsilla voi olla vähän helpompaa koulussa. Näillä maahanmuuttajataustaisilla lapsilla, jotka leikkii mun tyttären kanssa. Niin, onko tämä politiikkaa? On mun mielestä. Kuten mä sanoin, politiikka on yhteisten ongelmien ratkomista. Mä uskon, että monet poliitikot myös oikeasti haluaa ymmärtää ihmisten ongelmia. Mä tiedän, että monet heistä tekee pitkää päivää niiden ratkaisemisen eteen. Nämä ominaisuudet ei tietenkään koske kaikkia poliitikkoja. Joitain kiinnostaa vain oma rikastuminen ja oma näennäinen kunnia. Monet kysymykset on usein vaikeita ja monimutkaisia. Esimerkiksi, kannattaako meidän rakentaa ydinvoimaa vai muunlaisia voimaloita? Keiden kanssa meidän kannattaa liittoutua? Kuinka paljon meidän pitää antaa rahaa ja resursseja päiväkodeille? Koska me tiedetään, että laadukas varhaiskasvatus helpottaa koulun aloittamista, kun lapset osaa jo hyvin kieltä ja osaavat monesti vähän lukea ja laskea.
Kun poliitikot kohtaavat vaikeita kysymyksiä, useimmat heistä kuuntelevat myös asiantuntijoiden mielipiteitä. Mä olen kuullut, että jopa Vladimir Putinilla oli tapana kuunnella aiemmin suurta määrää eri asiantuntijoita. Mutta ajan myötä diktaattorit usein sekoavat. Joka tapauksessa yleinen mielipide usein vaikuttaa myös asiantuntijoiden mielipiteisiin. Tämä on siis yksi reitti, jota kautta tavallisten ihmisten mielipiteet voi vaikuttaa politiikkaan. Ennen vanhaan oli normaalia, että vanhemmat hakkasi lapsiaan. Vähitellen tämä monin tavoin vahingollinen tapa on kuitenkin harvinaistunut. Ja Suomessa 80-luvulla oman lapsen lyömisestä tuli laitonta. Mä en tiedä tarkalleen, miten juuri tämä muutos tapahtui. Voi olla, että varhaiskasvatuksen tutkijat ja asiantuntijat selittivät tämän asian meidän poliitikoille ja poliitikot säätivät lain, joka kielsi lapsen satuttamisen. Mutta mä veikkaan, että asiaan vaikutti myös paljon yleinen mielipide. Poliitikot saattoivat ajatella, että jos me ei säädetä lakia, joka kieltää lapsen lyömisen, niin me saatetaan hävitä seuraavat vaalit. Politiikka on siis yhteisten ongelmien ratkomista ja ainakin jonkin verran resurssien jakamista. Näihin asioihin vaikuttaa pienet keskustelut ihmisten välillä, vaikka ne voikin vaikuttaa vain pieniltä teoilta. Mä muistutan, että on hyvä miettiä myös sitä, että miten saada muut kuuntelemaan sun mielipiteitä.